Mutta tekee onnelliseksi, niin totta kai perheen läheisyys tekee onnelliseksi jokaisen miehen. Suomalais-venäläisenä Vladimirilla on aika erikoinen näkökulma, harvinainen näkökulma suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja hän siis näkee suomalaisissa kielteisiä ennakkoasenteita venäläisiä kohtaan. Tervetuloa priimaan dosentti Vesa Puuronen Kuopion yliopistosta. Kiitos. Onko Vladimir oikeassa? Onko suomalaisilla kielteinen ennakkoasenne venäläisiä ja venäläisyyttä kohtaan? No varmaankin useilla suomalaisilla on, mutta ei sitä voi mitenkään yleistää, että ei lähellekään kaikilla, mutta useilla on. No onko se yleistä ulkomaalaisiin kohdistuvaa ennakkoasennetta vai onko venäläisillä ihan oma erityisasemansa? Kyllähän venäläisiä on suhtauduttu Suomessa aina vähän erityisellä tavalla, että jo pelkästään historiallistikin syistä johtuen ja näistä tapahtumista johtuen, mitä Suomen ja Venäjän välillä on ollut, niin vuosisatojen aikana. Miten tämä venäläisvastaisuus, eikä sitä nyt venäläisvihaksi sentään sovi sanoa, niin miten se näkyy? No miksi sitä voi sanoa, onko se venäläisvastaisuutta vai venäläisviha, niin se on tietysti vähän keskusteluarvoinen asia sekin, koska joidenkin osalta kyllä siinä varmasti voi käyttää myös nimitystä vihaa. Meillä on henkilökohtaisestikin haastatellut semmoisia nuoria miehiä, jotka kuuluvat erilaisiin äärioikeistolaisiin liikkeisiin, jotka kyllä aivan vihaavat venäläisiä, mutta samalla tavalla he vihaavat myös muita ulkomaalaisia, ettei se siinä mielessä ole mitenkään erityistä. Venäläisvastaisuus on niin varsin yleinen ilmiö Suomessa. Mutta mistä se sitten tulee, jos ajatellaan nuoria miehiä, joista voidaan sanoa, että he vihaavat venäläisiä, niin ei heillä ole ainakaan omakohtaista kokemusta siitä, että oltaisiin esimerkiksi sodassa Venäjää tai Neuvostoliittoa vastaan? No se on juuri erittäin hyvä esimerkki siitä, että miten nämä asenteet niin kuin periytyy. Ne on yli sukupolvien periytyvät. Ne kaverit, joiden kanssa meillä on jutellut, niin ne on kertoneet siitä, kuinka isoisät, jotka oli sodassa, kuinka he taistelivat Suomen niin kuin vapauden ja itsenäisyyden puolesta ja näin poispäin. He on kertoneet niin kuin heille sitten. Se tulee niin kuin yhden sukupolven yli. Tietysti myös heidän isänsä ovat varmaankin saaneet samantyyppistä kertomusta kuunnella, mutta että se tulee monesti juuri niin kuin isoisilta sitten näille pojille. No Suomessa kuulee myös usein edelleen sanan ryssä. Onko se venäläiskielteinen sana? Onko se loukkaava termi? Se on ilman muuta venäläiskielteinen ja loukkaava termi. Siitähän on myös paljon keskusteltu, että voiko ryssä-sanaa käyttää. Sillähän on historialliset juuret ja jopa kielitieteelliset juuret tällä sanalla. Mutta että sitä asiaa, sitä sen loukkaavuutta täytyy tarkastella näiden venäläisten kannalta. Me suomalaiset voidaan olla siitä mitään mieltä hyvänsä sen sanan loukkaavuudesta, mutta niin tämän ryssä-sanan kuin näiden muidenkin loukkaavien etnisiä ryhmiä kuvaavien tai nimeävien sanojen käytön yhteydessä täytyy kysyä siltä ryhmältä, johon se kohdistuu. Ja venäläisten, minun ymmärtääkseni venäläisten niin kuin mielestä se on selvästi loukkaava ja varsin syvästikin loukkaava sana. Voidaanko tässä nyt kuitenkaan puhua rasismista, koska uskon, että suurin osa suomalaisista ei tarkoituksellisesti käyttäydy rasistisesti, kun he katsovat vähän nolosti kaupassa tai kylpylässä isohkoa venäläisturistiryhmää tai suomalaista tyyliä komeammin pukeutunutta venäläistä naista ja miettivät, että millähän asialla hän on liikenteessä. No se on myös varsin hyvä kysymys sinänsä, mutta minusta niin kuin siinä on selvästi tämmöiset, että sitä voidaan niin kuin sanoa rasismiksi, eikä se ole riippuvaista siitä, että tarkoittaako se kyseinen henkilö olevansa rasistinen tai eikö tarkoita, vaan taas on niin kuin kysyttävä siltä henkilöltä, johon se kohdistuu. Jos se selvästi niin kuin antaa semmoisen vaikutelman, että sillä halutaan halventaa, tai jos hänen mielessänsä syntyy semmoinen vaikutelma, että tämän sanan käyttö asettaa hänet huonompaan, toisarvoiseen asemaan suhteessa siihen sanan käyttäjään, niin silloin niin kuin siitä näkökulmasta sitä voi pitää rasistisena. Monet suomalaiset, varsinkin vanhempaan polveen kuuluvat suomalaiset, käyttävät niin kuin ryssä-sanaa. He ovat tavallaan oppineet sen niin kuin lapsuudessansa tai kirjallisuuden kautta tai kouluissa tai näin poispäin.
Ja ei välttämättä kaikki heidän osalta ole kysymys niin kuin varsinkaan mistään tietoisesta niin kuin halventamistarkoituksesta, vaan se on arkikäyttöön kuuluva sana ollut siihen aikaan. Mutta nyt me eletään toista aikaa, nyt täytyisi ottaa huomioon, että sillä sanalla se merkitys on muuttunut ja täytyisi ottaa huomioon myös se, mitä tuntemuksen se herättää venäläisissä, joihin se sana kohdistuu. Onko se niin paha sana ja kohtelemmeko me venäläisiä niin pahasti, että he ovat muuttaneet käytöstään meidän käytöksemme takia? Joutuvat muuttamaan käytöstä? Ei pelkästään varmaankaan tämän sanan vuoksi pelkästään. Tosin sehän on niin kuin tämmöinen, sen verran kun me ollaan niin kuin tehty tutkimuksia, haastateltu venäläisiä maahanmuuttajia ja näin poispäin, niin se on kuitenkin tämmöinen hyvin useasti arkielämässä esiintyvä sana. Ja se on myös helposti niin kuin havaittava sana siitä suomalaisesta puheen virrasta. Ja siihen monesti sitten liittyy muita asioita. Ei se pelkästään se sana, vaan jotain torjuvia eleitä, ilmeitä, katseita ja muita tämmöisiä käyttäytymiseen liittyviä piirteitä, jotka tavallaan vahvistaa sen niin vaikutusta. Mutta se on aina hyvin tulkinnanvarainen. Ja venäläisten näkökulmasta, niin kuin minä totesin, niin se kyllä aina liittyy tämmöiseen halventavaan tarkoitukseen. Kun tästä suomalaisten asenteesta venäläisyyttä kohtaan on viime aikoina keskusteltu, on noussut esiin sellainenkin kanta, että meille on tämä venäläisvastaisuus jo koulussa opetettu. Onko näin? No se riippuu sukupolvesta, että jos me puhutaan niin kuin semmoisesta sukupolvesta, joka on käynyt kouluansa maailmansotien välisenä aikana, jotka on jo iäkkäämpiä henkilöitä, niin heille se varmasti on suurimmalla osalla heistä se opetettu koulussa, koska se oli siihen aikaan ihan tämmöinen enemmän tai vähemmän virallinen politiikka ja myös kouluopetuksen se tietysti sisältyi. Mutta että meidän sukupolvelle, jotka ollaan synnytty 50-luvulla, 60-luvulla, puhumattakaan meistä nuorempien sukupolvelle, se on tietysti sitten siirtynyt eri kautta. Tilanne on 90-luvulla ehkä muuttunut sillä tavalla, että se venäläisvihamielisyyden tai kielteisten asenteiden niin kuin leviäminen liittyy nyt sitten tämmöisiin erilaisiin organisaatioihin ja jossain mielessä myös tiedotusvälineiden vaikutukseen. Yleensä sanotaan, että viha johtuu aina pelosta. Pelkäämmekö me venäläisiä? No siihen on varmasti erittäin monia syitä, että minkä takia näitä kielteisiä asenteita esiintyy. Ja on varmaankin myös semmoisia henkilöitä, jotka pelkäävät venäläisiä, joilla on syystä tai toisesta ehkä myös omiin tai perheen kokemuksiin liittyviä syitä pelätä venäläisiä. Mutta sen lisäksi on olemassa tämmöinen ilmiö, joka yleinen muukalaispelko, joka kohdistuu kaikkiin oikeastaan muukalaisiin. Mutta onko se nyt pääasiallinen syy vihata venäläisiä tai suhtautua venäläisiin nurjamielisesti se viha, niin sitä on kyllä erittäin vaikea sanoa. Paljon kiitoksia. Ole hyvä.